Speciális gyártási logisztikai problémából indultunk ki. Tämmöinen logistinen ongelma oli hyvin erikoisongelma, millä lähdettiin liikkeelle tässä projektissa. Ennek a megoldására egy egyedi és speciális logisztikai kocsit fejlesztettünk ki. Et me kehitettiin tämmöinen erikoislogistinen vaunu. Logisztikán. Joo. Ez el is készült, Se ihan és működik is a valmistukin. gyárban. Ja se on sillä tehtaalla toiminnassa. És ebben rengeteg innovatív megoldás van benne, a piacon nincsen ilyen Että elég. markkinoilta ei löydy tuommoista vastaavaa tuotetta, että se on hyvin paljon innovatiivista toimintaa niin kuin keksittyä ja niin kuin käsitetty. Ez volt az első olyan fejlesztésünk, ami gurult. Kehityshankkeemme, mikä todella pyöri eteenpäin. Jó, itt van egy kis áttekintés az elmúlt 3 év projektjeiről, látható, hogy Tässä van nähdään rövidebb, kolmen viimeisen vuoden projektit, siinä on vähän lyhyempiä ja pitempiä projekteja. Ez volt az eszköz, ami a mérési elvet tett. Ja tällä työkalulla me tehtiin nämä mittaukset, jotta me saatiin sitten selvitettyä se ongelma, mikä siinä oli. Egy valós méretben, és utána Ja sitten mikä me tulos siitä saatiin, niin se piti rakentaa niin kuin normaalin kokoonsa ja se toimitettiin sitten sinne autotehtaalle, että pystyi siitä sitten tavallaan jatkamaan. egy másik érdekes példa, egy gyógyszeripari ampullagyár. Esimerkiksi sitten lääketeollisuudessa ampulli. Az volt a feladat, hogy egy nagyon szűk és nagyon hosszú sötét kemencében mérjük meg a hőmérsékletet.